Vuoden aikojen ja säiden vaihtelut asettavat kovat vaatimukset katolle. Vaikka kateruuvi saattaa vaikuttaa pieneltä osalta peltikattoa, oikealla valinnalla varmistat katon ja koko rakennuksen kestävyyden. Koska markkinoilla ei ollut rakennusmääräysten mukaista kateruuvia, kehitimme Kingi-kateruuvin. Kingi-kateruuvi on ainoa C3 ilmastorasitusluokkaan hyväksytty kateruuvi ja soveltuu käytettäväksi kaikkialla Suomessa, myös kaupunkialueilla. Kingi-kateruuvi maalataan patentoidulla menetelmällä. Kolmikerroksisen Durable 3 pinnoitteen korroosiokestävyys on markkinoiden paras. Kingi-kateruuvin muotoilu on mietitty viimeistä yksityiskohtaa myöten. Ainoan hyväksytyn kateruuvin tunnistat patentoidusta kruunukannasta, joka antaa myös arvokkaan ilmeen katolle. Kruunukannan Crown D-muotoilu vähentää pinnoitteen kuormitusta sekä korroosioriskiä. Kingi-kateruuvissa on tavallista korkeampi kruunukanta. Patentoitu Fast FX pikakärki porautuu huomattavasti nopeammin kuin mikään muu kateruuvi. Asennus on helppoa Kingin omalla asennustyökalulla. Se porautuu myös limitetyn peltikatteen läpi juuri haluttuun kohtaan ja peltiä naarmuttamatta. Kingi on ainoa kateruuvi, jonka valmistuksessa on käytössä sertifioitu ISO 9001 laatujärjestelmä. Varmistamme kattavin testein jokaisen valmistuserän laadun ja tiedämme, että Kingi kestää yhtä pitkään kuin parhaat peltikatteet. Kestävyyden takeeksi myönnämme jopa 50 vuoden takuun. Kingi-kateruuvi on suomalainen innovaatio ja avainlipputuote. Kingin varastoväreihin kuuluvat peltikatteiden yleisimmät värit. Tilauksesta saat Kingi-kateruuvisi vaikkapa kuninkaallisen sinisenä. Kingi varmistaa, että teräskatteesi elinikä on mahdollisimman pitkä ja huoleton. Kingi. Kruunusta sen tunnistaa.